siellä ei matalalla perseen alhaalla ja mennä toiselle puolelle. Selkä suoraksi. Se ei oo kovin matalalla vieläkään. Mä tiedän, että sä pääsit. Miten vaan? Vastaan! Jumalauta. Menee vähän kävelyksi meille. Mikä se tempo oli? Jumala, niin kuin puhutaan, että Niin, 3 niin. sekuntia pidetään kova tempo. Se on vaikea, kun vastustaja kävelee. No niin. No me ollaan kävelyn mestareita. Niin. Yhtään vaihtopelaajaa, niin periaatteessa voitaisiin vasta ihan Niin, koko sillä ei veskaakaan, sillä on joku... pelaaja. Niin. Toi kyllä auttaa, kiitti Henkka. Auttaa paljon enemmän kuin venyttely. Joo, se on aika hyvä. Mut se ei ollut just sitä perus kuin venyttämistä silleen näinkään. Ei, tuli vähän eri, joo. Hakee vaan Hokkanen sieltä. Heti auttaa. No. Toi oli aika kova, niin toi on aika hyvä alkulämpö. Ei tarvitse vetää mitään 5 minuutin lenkkiä, kun tota teet minuutin. Niin... Vaihto! Tokko kaikki on hereillä taas? Kerta, niin sitten käy silleen, että se on enää. Niin se voi mennä liian. No joo, niin on aika raju kuitenkin. No. Et se pitää olla kunnon lämmitellyt. Se, tai se venyttelet sitten, tässä niin. ja sun muuta, niin ei se oikein auta mun mielestä. Saattaa toi enemmän kuin pari spurttia. Niin. Sit siinä ei samanlaista, taas västät kun vedät jotain enemmän spurttia, niin sä oot jotenkin ihan... Me liikaa niin enemmän. Ja saa vähän varmaan tuusit suunnilleen paikkoon, mitkä sulla on jumissa. Niin. Mitä pitäis venytellä. Niin. Kyllä. Hyvä Jokke! Kävellään hakee musta sitten. Tuossa niin, mä pelaan aika hyvin pallottomana. Hei! Hei! Ei. Se saataisiko se prässi, jos vaan kaikki muistaa sen säännön. Nää on kyllä huonoa, jos näille hävisi. Älä nyt mene sanoa mitään tollasta, tiedät mitä se käy. Jos mä sanoin, että me ei voida hävitä, niin se olisi ollut manalta. Tällaisesta pelleilystä taas tuu yhtään mitään. Tää Petri Niittynen. Ei oo aukivetoa vedetty. No en mä tiedä, se oli myös niin lapanen kuin ollaan. Se ei mitään muuta kuin nuoleskelu niitä, ketkä osaa urheilla. Ja sit kaikille muille se arpo 6 tai 7 liikennumeroksi. Ihan sama mitä sä teet siellä. Ei tuu ohi! Milta oli ihan hyvä. Se numerot sen mukaan mitä sä halusit. Oli se 1 tunti, se kyseli vaan, että minkä sitä haluatte numeroksi? Joo, 89, vuorotellen sieltä. Jumala. Apua keskikenttään. Hei. Voi.
Aiku kiva. Kova matala vaan sinne. Te pelat oikein yhtä aikaa. Oppa! Herra jestä! Joo. Pitää nyt jo vähän. Tästä siis mistä kulmasta? Joo, kun me ollaan väliin niinku... Hän oli yksi jätkä alhaalla ja yksi kakkos. Joo. Alaspa keskustaan vaan hei. Ylöspäin vaan niistä. Ylöspäin vaan. Miksei vaan niinku tonne? Ei ne jaksa vähän. Me lähdettiin kyllä tohon kävelyyn. Hakekaa sinne tuki! Jussi Hassin tuki! Vie vaan Jussi liike vaan sieltä. Jussi se otti liike vaan sieltä. Jussi alaspäin. Alaspäin se on sama Jussi. Pidä edes vaan Jussi, edes vaan. Jussi sä oot oikein. Joo, ei mitään. Mä vaan muistin. Häh? Miksi se vihelsi? Miten ylempi keski? Päämaali, jumalauta. Just puhuttiin, että kukaan ei tee koskaan kulmista maalla ja sit... Mä oon puskenut joskus ylärimaa. Vissiin kerran tolppaa. En ole kerran tolppa. Ihan semmonen vitun viru vielä. Ai sulla? Ja vittu meikä samaan aikaan vai? No. Ne on päätetty jo vuonna 1986, kun kaikki syntyi, että sitä ei vaihdeta. 2007 nää laitettiin aika lailla. Rape perustavis vuonna. Eka vuotta haettiin, mutta kyllä nää sit niinku sementoitu. Vittu. Käsi! Tästä kulmasta ei kyllä nähnyt oliko se. Tekee kovaa! Karri! Mitään tuu nauhalle. Se on hyvä, voi vuodet tästä mennä saunaan. Se ei koskaan tule mitään nauhalle. Vähän kopsaa. Eikä niin vähän. Ihanaa. Nyt sulla on aika vetunäppälä halua. Käänny! Niku! Laita kiinni! Missä? Hakekaa, nyt on liian pitkät rajat.
Keskikin. Askel vasemmalle. Yksi askel vasemmalle. Tuli se vasemmalle vähän. Välit kiinni siinä. Välit kiinni. Keskestikin. Mennään. Oi, Touppu, kanna Hokkanen! Johdetaan yksi. Okei. Ekaa puoli aikaa vielä. Vastustaa vaihtoehtoja. Pitäis pitää niinku oikeesti viikot. Niin jo. Vaihtoehtoja nopein. Vähän oikein vähän. Pikkusilla. Tai pikkusilla. Millä laitto, herra jesta? Ei pako 2. Hake, vasta, haku. Sijoitamaan. Hei! Sijoitamaan. Siitä vaan. Oi, hake, liike, haku. No. Tietysti näissä peleissä on hyvä pitää vähän palloakin. Joku ei pysty vetämään oikealla jalalla. Ylös. Pystyy sen, että vissiin saa. Ei Viktor. Pussi puskillaan. Joo. Tolla. Jari! Yksi. Mene vaan. Vähän. Uutta vaan! Mä luulen, että pelkäsit sitä. Kierrä se veska, hei! Ihan hyvä oli, ei mitään. Se oli kyllä chippi joonut koko ajan mies. Mä olisin varmaan itse koko ajan. Nyt. Miksei? Mene siihen! Tähän pääsee pyörimään. No niin, siis kun ei keskikentällä kukaan niinku prässää. No. Ja nyt periaatteessa välissä katsotaan, jos tulee tarpeeksi kovaa, niin vaarallinen pelitapa tai jotain. Ja näyttää pahalta. Niin, no toi nyt oli kävelyvauhdista sekä tulee taklaan. Tää on vittu mitä 3 pakkia. Poispäin Jussi vaan! Laita ylöspäin vaan! Kuka ne hakees? Nyt ei kukaan liiku paitsi pallon. Tade! Monta vittuja. Hyvä Niki! Hake Hokkanen, hake! No vittu taas tuomarin lomat säännöt. Hyvä Karri! Jakke on!
2! Hyvä Jari, tee se! Edes. Erittäin hyvä. Noin. Saat Julli! Kaaspa nyt heti ja puolustaa. Puolustaa siellä! Vähän epäilen, onko ne muuttunut tässä? Ei ne on muuttunut, mutta... Jari! Vedolle vaan. Alaspäin. Nyt ei Heikka, tee! Hassutellaan. Vittu mikä veto. Yritti syöttää Veskalle. Heikka, vedä itse! Oli ihan hauskaa, mutta vittu Heikka ei sanonut vetää. Se lähti tulla sieltä. Miksi pitää pelaa vaikeeta? Miksi pelaa Santtu? Jos ei olisi mitään kunnon paikkaa. Näin, mutta Ei tehnyt mitään juoksua tai mitään. Ei ollut tilaa ylhäällä. Eikä nyt päästetä, kun sit tulee paniikki muuta tähän loppuun, se on 2-2. Voisi olla jo 4-0 ihan hyvin. Niin. Vaan tässä luullaan, että me ollaan jo voitettu. Se on kohta 2-1, sitten tulee paniikkia. Sitten joku vetää huudin siellä, se osuu käteen ja ne saa kiinni. Oi. Kun Brasilia harjoitus. Kaikki puskee ylöspäin, se on jännä. Kuka ei puske eteenpäin, kaikki puskee ylös. Voisi sitä otsaa kokeilla välillä, miten pallo... Nyt tuossa aurinko varmaan paistaa. Niin, no. Mä hyvä tosu siihen palloon edes. Hyvä Henkka! Hyvä sekin. Kyllä koko ajan ihan ne huohottaa. Eikä ihmettelee. Saippua sormea. No. Ei oo ikinä saanut heittää. Veski saa vetää vaan jos pallo on maassa. Ei oo vapari tai maa. Ei jumma. Pitäisikö tosta asti pitää taktiikkapallaveri, että miten siihen palloon mennään? Hyvä sekä hyvä hämö. Tuo vittu siitä. Oi! Hyvä Jartsaa, hyvä Oskari. Hyvä. Hyvä pomppu. Joo. No, vetämään eikä se tule. Se oli aika lailla niinku suora. Noi vähän turhaa se vähän. Se ois tullut mulle. Ei osaa lukea oikeesti, se on pitää pelistä. Se mitä mä koitin reagoida siihen, että tiput on vaan niinku johonkin lähelle. Harmi, että se meni just siihen. Laita just! Laita ois! Pitkinä laitetaan niin, se ei laita pitkiä. Jatka ja Hokkonen. Jari on keskellä. Hakakaa sen keskelle. Alas alaspäin.
Joo, mikin päällä vaan. Jussi on laita. No. Mennä vaan niin. Alaspäin vaan. Laita ylöspäin, joo vaan ylöspäin. Kesken nopeus. Jussi on aidas. Jussi hahmoissa. Hyvä vaan tuo. Nyt on heittää. Jee! Taitaa olla. Sä oot tehnyt 6. On se aika kova. Vittu jäi tuossa ei sulla.